Terveisiä huonon äidin kotikonttorilta. Mä haluan ottaa kantaa tähän keskusteluun siitä, että meillä on Suomessa 25 000 nuorta ihmistä, jotka ovat työkyvyttömyyseläkkeellä. Ja mä haluan kutsua kaikki pienyrittäjät, pk-yrittäjät, keskisuuret yrittäjät, niin kuin minä, mukaan haasteeseen siitä, että hei, uskaltakaa oikeasti ottaa nuoria töihin, vaikka nuori olisi ollut pitkään kotona. Meillä on esimerkiksi tullut aivan loistavia nuoria töihin oltuaan esimerkiksi 2 vuotta pois työelämästä. Nuorelle täytyy antaa aikaa ja nuorelta täytyy kysyä kuulumisia ja nuorta täytyy opettaa. Kesätöissäkin alkaa olla nyt vähän semmoinen touhu, ettei haluta edes kesätyöläisiä, koska kesätyöläiset on kauhean vaateliaita, kenelläkään ei ole aikaa. Mutta me itse asiassa räplätään niin paljon meidän kännyköitä pelkästään ja hivellään niitä, että meillä olisi siinä ajassa aikaa opettaa 4 nuorta joka päivä intensiivisesti sekä työelämään että elämään. Ja sitä kannattaa oikeasti miettiä, koska siis eihän nuoren ihmisen tarkoitus ole olla kotona tekemättä mitään. Nuori on elämänsä alussa. Nuori tarvitsee kannustusta ja haasteesta ja sitä, että kuuluu erityisesti johonkin. Niin sen takia haluan rohkaista sinua, yrittäjä ja yrityspäättäjä. Anna nuorelle mahdollisuus. Ota nuori töihin, vaikka nuori ei just nyt osaisi mitään. Opeta ja sä saat erittäin hyvän työntekijän. Kokemusta on. Kiitos.